Meillä olisi aikaa sitten kysymyksille ja kommenteille ja ne voi tulla Arjalle ja ne voi tulla Sallalle ja varmaan vielä, jos on tullut mieleen vanhemmillekin kaikki käy, mutta jos Arja on ainakin alkuun nyt siinä, niin sitten Salla voi tulla myös tänne. Siellä takana. Nosta vielä käsi ylös. Tuolla. Moi, mä oon terveydenhoitaja Laura Merivirta, pääkaupunkiseudulla toimin. Kysymys yksityisistä äitiysneuvoloista. Eli tuossa laki puhuu kunnan äitiysneuvolasta, mutta on perheitä, jotka käyttää ainoastaan yksityisiä palveluita. Niin tehdäänkö se silloin siellä yksityisessä äitiysneuvolassa tämä isyyden tunnustuksen vastaanottaminen? Tämä on varmaan Salla sulle, mutta eikö sen laissa sanota, että sen kunnan? Joo, laissa on kyllä sanottu, että sen kunnan äitiysneuvolassa, jossa syntyvän lapsen äidille ja miehelle on annettu raskauden aikaisia neuvolupalveluita, että sen verran on STM:n kanssa tuossa jo selvitelty, että virkasuhteessa ei tarvitse olla, että työsuhde riittää, mutta osaisitko Marjaana sanoa STM:n puolesta tästä yksityisistä? No, olen kyllä tätä alustavasti selvitellyt ja meidän juristin, nyt sanotaan alustava näkemys oli, että kyllä se niin kuin pitäisi olla mahdollista, koska tämä prosessi ihan jatkuu ja sitten vasta maistraatti tekee niin kuin sen lopullisen päätöksen. Mutta tätä vielä varmistetaan ja laitetaan niihin ohjeistuksiin. Vielä jatkokysymys. Eli tässä puhuttiin tästä terveydenhoitajan työstä ja siitä, että nyt terveydenhoitajalle on tulossa sosiaalilain puitteista työtä. Eli onko esimerkiksi Vantaalla mietitty tätä terveydenhoitajan palkan lisää siihen nähden? Meillä palkka-asiat ei kuulu meille linjajohdolle, että ne tulee sitten ihan sieltä meidän henkilöstökeskuksen kautta. Mutta itse mä näkisin sillä lailla, tämä on mun ihan henkilökohtainen mielipide tässä kohtaa, että tämä on yksi pieni tehtävän osa. Yleensä niin sit tällaisia palkka-asioista keskustellaan siinä vaiheessa, kun tulee tällaisia isoja tehtäväkokonaisuuksia tällaisia. Mutta mä en ole tässä asiantuntija, että näistä kannattaa sit keskustella ihan muissa yhteyksissä. Niin joo, täällä puhuttiin, että kehityskeskustelussahan tämän passaisi ottaa esille. Sitten oliko Tarja Lavikainen, hetkinen, ja sitten on siellä, vai kummin, anteeksi, joo, vasemmalla. Mä oon Hannele Virenius Jyväskylästä. Mä kysyisin ihan näistä kieliasioista ja tästä tulkkiasiasta, ja nyt siihen liittyen myöskin sitä, että millä kielellä THL tekee tämän lomakkeiston ja nämä kaikki informaation sitten asiakkaille ja asiakasesitteet. Mun tietoni mukaan suomi, ruotsi, englanti. Saanko vielä kysyä toisen perään, toisen kysymyksen? Eli toinen kysymys koskee tällaista alaikäistä synnyttäjää ja hänen alaikäistä puolisoaan. Voidaanko heidän kohdallaan toimia tällä tavalla neuvolassa vai menevätkö he sitten tänne lastenvalvojalle? Jos asia on muuten kaikin puolin selvä, niin kyllä heidänkin tunnustaminen voidaan siellä neuvolassa ottaa vastaan, mutta näissä tilanteissa tarvitaan näiden alaikäisten huoltajien kuulemista, mutta siitä vastaa sitten lastenvalvoja siellä sosiaalitoimessa, mutta lähtökohtaisesti kyllä voidaan ottaa vastaan. Ja vielä kysyisin semmoisen, jos saan tässä kysyä, että jos on tämmöisiä terveydenhoidon opiskelijoita tuolla kentällä, niin mitenkä suhtaudutte näihin, että onko siinä sit aina samassa huoneessa oltava myöskin terveydenhoitaja, jos tämä opiskelija tekee tätä? Opiskelijalla ei ole työsuhdetta eikä virkaa, eli opiskelija ei voi tätä ottaa vastaan, eikö näin? Hyvä, kiitos. Joo,
Tarja Lennonen, Terveydenhoitajaliitosta järjestöpäällikkö. Me ollaan saatu paljon informaatiota meidän jäseniltä tuolta kentältä tästä uudesta tehtävän siirrosta. Ja tällä hetkellähän terveydenhoitajille on jo tullut tehtävän siirtoa lääkäreiltä erikoissairaanhoidosta. Ja kyllä me katsotaan liitossa, että tämä on vahva tehtävän siirto sosiaalipuolelta terveydenhoitajan työhön. Ja vaikka ei näitä palkkausasioita siellä Arja hoidakaan, niin kuitenkin ihan vaan kaikille täällä läsnäolijoille tiedoksi, että olkaa vaan yhteyksissä pääluottamusmiehiinne, koska tämä on sellainen asia, mistä tulee paikallisesti neuvotella tästä palkkausasiasta. Ja esimerkiksi me liittona suosittelemme semmoista vähintäänkin 3-5% palkan korotusta tämän vaativan tehtävän siirron vuoksi. Muutkin ammattiryhmät, kun heille tulee uusia tehtäviä, niin esimerkiksi lääkärit saavat kyllä aina palkkansa. Tähän voisin sanoa sen, että juuri näin tulee toimia, eli otatte oman luottamusmiehenne yhteyttä, joka sitten yleensä on se henkilö, joka neuvottelee siellä meidän henkilöstöyksiköiden, mikä se nyt sitten missäkin kunnassa on, niin kanssa, että me linjajohdossa sitten toteutetaan näitä uudistuksia ja sitten ne palkkakysymykset ei ole meidän toimivallassa. No niin, eli minä olen Sonja Männikkö ja Kontinkankaan hyvinvointikeskuksen neuvolasta Oulusta. Ja haluaisin tämmöisen käytännön kysymyksen kysyä, että kun oli Sallan esityksessä puhe, että se olisi tuttu terveydenhoitaja, joka sen tunnustamisen ottaa vastaan, niin mitä sitten, jos se tuttu terveydenhoitaja onkin sairaana ja meillä on siellä sijainen, joka on kyllä ehkä vakituinen, mutta että ei tunne perhettä? Joo, lähtökohtana oli se, että tutulla terveydenhoitajalla voi olla tämä perhe tunnettu, mutta se ei estä kyllä. Että kyllä sijainen voi sen jos hän on terveydenhoitaja tai kätilö ja sillä hetkellä saa ne henkilöllisyystodistukset käyttöönsä, kun se tunnustaminen otetaan vastaan, niin se ei välttämättä edellytä sitä, että nimenomaan tämän henkilön kanssa on asioitu aikaisemmin. Tähän mä haluaisin oikeastaan lisätä sen, että vaikka ne perheet tai ne perheenjäsenet olisi kuinka tunnettuja ja tuttuja sille omalle terveydenhoitajalle, niin siitä huolimatta ne henkilöasiakirjat on siinä vaiheessa tuotava, kun se isyyden tunnustaminen tehdään. Eli siinä kohtaa ei voi, niin kuin, sekin kohta on lakisääteinen, että ne henkilöpaperit on oltava mukana silloin, kun tämä oikeudellinen toimenpide tai niin kuin sanotaan, niin tehdään. Sitten on Leila Lehtomäki ja sitten täällä edessä. Onko se toinen mikrofoni siellä vai kenellä? Aha, selvä juttu. Joo, no niin. Joo, Leila Lehtomäki Terveydenhoitajaliitosta. Eikä ihan oikeasti ajatella, että 18 000 tämmöisen isyyden tunnustamisen ja huoltajasopimuksen tekeminen voidaan tehdä ilman lisäresurssointia, joka on edellyttänyt tai edellyttää tällä hetkellä vielä lastenvalvojilta 2-30 minuutin erillistä käyntiä. Et vaikka ammattikunta on tehokas, niin ei ihan mahdottomia voida mun mielestäni vaatia. Ja jos ajatellaan, että 30 minuuttia, niin pystytään kaikki tämä hommat hoitamaan lisäämällä 30 minuutin yhtä terveystarkastusaikaa, niin kaikki se paperityö, tulkkaukseen liittyvät asiat. Ja nyt kun tämä valinnanvapaus vielä on tullut, niin välttämättä ei enää toimita saman kunnan lastenvalvojan kanssa, vaan eri kuntien lastenvalvojen kanssa. Että minusta nämä laskelmat on kyllä niin kuin erittäin paljon alakanttiin siihen, mitä se käytäntönä tulee olemaan ja edellyttää ehdottomasti seurantaa. Ja toinen asia, mitä järjestöpäällikkö Tarja Leinonen äsken sanoi, niin paitsi tämä työ on selvä tehtäväsiirto, niin se on lisää myös työn vaativuutta ja siinä mielessä se on välttämätöntä saada myöskin palkkaukseen. Tästä asiasta voitte tarkemmin lukea Terveydenhoitajaliiton omana laskelmana ja kannanottona meidän uusimmasta terveydenhoitajalehdestä, joka tänään julkaistuu.
Joo, kiitos. Sitten vielä on siellä takana ja sitten tässä edessä ja sitten meidän aika käy loppuun. Saanko mä ihan nopeasti kommentoida tähän, että ainakaan Vantaalla tämä ei ole vaatinut 20 minuutin käyntiä. Se on ihan yksi 20 minuutin käynti ja ilman muuta me seuraamme tätä näin, mutta nämä palkkakysymykset ja nämä niin keskustellaan sitten ihan muissa instansseissa. Eija Takalo-Kastari, Kittilän neuvolasta, terveydenhoitaja. Kysyisin näistä siirtotyöläisistä, jotka tulevat kevättalveksi pohjoiseen töihin, niin miten näiden, kun puhuttiin jossakin vaiheessa äidin kotikunnan neuvolan terveydenhoitaja tekee tämän tunnustuksen vastaanoton? Siis siirtotyöläisellä tarkoitatte sellaisia henkilöitä, jotka tulee muusta kunnasta tai peräti ulkomailta, että heidän kotikuntansa ei ole se, missä he haluaisivat tunnustamisen tehdä. Juuri näin. Joo. Se paikka, missä se tunnustaminen tehdään, niin se on määritelty, että tosiaan, että siellä on annettu näitä neuvolapalveluita. Et se ei ole määritelty sen kotikunnan kautta. Mutta sitten ne asiakirjat lähetetään nimenomaan sinne äidin kotikunnan lastenvalvojalle. Ja jos äiti siinä välissä muuttaa, vaihtaa kotikuntaa, niin silloin ne asiakirjat tulisi lähettää sieltä äidin ensimmäisestä kotikunnasta sinne äidin toisen kotikuntaan. Tässä on tietysti jonkun verran asiakirjoilla vaikeutta aina löytää, mutta onneksi meillä on tulossa asiakirjaseuranta ja väestötietojärjestelmästä pystytään seuraamaan, että miten ihmiset muuttaa. Joo, kiitos. Sitten viimeinen puheenvuoro, Merja-Maria. Joo, mä kun tuun itse sieltä mielenterveyspuolelta ja tehnyt paljon lastensuojelu ja pulmallisen vanhemmuuden ja nuorten kanssa töitä, niin jotenkin mietin, että kyllähän tämä varmaan yleisesti sujuu tietysti silloin, kun niin kuin tämä ihana pariskunta, joka täällä oli, niin sehän on varmaan molemmin puolin ihan mukavaa. Mutta sitten tietysti on niitä tilanteita, jotka on kinkkisempiä. Eli kyllähän tosiasiassa terveydenhoitaja voi joutua tosi haasteellisen tehtävän eteen, jossa hän joutuu sanomaan ei tilanteessa, joka on aika latautunut, ja sehän ei ole helppoa, koska se ei ole lääkärillekään helppoa monta kertaa, niin jolloin on semmoinen ikään kuin statushierarkia takanaan kuitenkin monessa systeemissä. Niin terveydenhoitajalla on semmoista tietoa tästä raskauden alkuvaiheesta, jota sitten, nämä on ihan arkipäiväisiä tilanteita, nämä ei ole massa, mutta näitä tulee todella monen terveydenhoitajan kohdalle, jos esimerkiksi raskauden alkutilanteesta on sellaista tietoa, joka edellyttäisi, että se kuitenkin sitten ohjattaisi sinne lastenvalvojalle, jos taas sitten tämä ehkä, joka nyt on sitten tunnustamassa sitä isyyttä, ei välttämättä olekaan tietoinen, niin sen tilanteen hoitaminen, jossa hän tietysti kysyy, että mikä tässä on mutkikasta, miksi en voi tunnistaa, jolloin terveydenhoitaja on oma vaitiolovelvollisuutensa ja asiakassuhteensa kanssa jo, sehän saattaa olla semmoista tietoa, jota hän ei siinä kuitenkaan sitten ikään kuin voi jakaa avoimesti. Ja sitten toisaalta myös monilla nuorilla naisilla, se on pieni osa siitä massasta, mutta se on hyvin työllistävä. Eli nämä, jotka käyttää paljon palveluita, niin siellä on hyvin monimutkaisia tilanteita. Ja se on mielenkiintoista, että se on sidottu siihen, että he ehtii seurustella monta kertaa ja solmia sen avioliiton sitten ihan eri henkilön kanssa siinä raskauden loppuvaiheessa. Ja miten esimerkiksi terveydenhoitaja sitten näissä tilanteissa jotenkin on ohjeistettu toimimaan. Silloin kun se sujuu, kun ne asiat menee niin kuin pitäisi, niin tämähän on silloin hyvin niin kuin yksinkertaista. Mutta sitten ne monimutkaiset tilanteet on taas juridisesti äärettömän sekavia, ja niitä sitten vatvotaan oikeuksissa sitten pitkään, pahimmillaan.
Jos saanko vastata tosi nopeasti? Joo, vastata. Ihan lyhyesti. Joo. Joo. Siis tuo isyysolettama, se äidin avioliittoon perustuva isyysolettama, niin se menee sen tunnustamisen yli. Eli jos se äiti, vaikka se lapsi olisi tunnustettu ennakkoon, mutta äiti solmii avioliiton ennen lapsen syntymää ja on avioliitossa toisen miehen kanssa silloin lapsen syntyyn aikaan, niin silloin siitä aviomiehestä tulee lapsen isä. Ja jos ei se vastaa, silloin tämä tunnustaminen jää vaikutuksettomaksi. Ja tämä on hyvä tosiaan neuvolaväenkin tietää ja selittää ja osata selittää. Se huono puoli siinä on, että silloin sitä, jos ei se vastaa biologista totuutta, niin silloin se aviomiehen isyys pitää ensin kumota, että sitten tämä lapsen biologinen, oikein biologiseen polveutumiseen perustuva isyys voidaan vahvistaa. Mutta niin kuten sanottu, jos on epäselviä tilanteita, niin ilman muuta joko olette lastenvalvojien yhteydessä tai sitten ohjaatte vanhemmat asioimaan lastenvalvojan luona. Toki kinkkisiä tilanteita varmasti tulee, mutta niitä varmaan pyritään ohjeistamaan sitten siinä tulevassa ohjeistuksessa. Joo, kiitos teille keskustelusta. Haluan tähän nyt vielä sanoa, että varmasti tämä tulee tämä prosessi sitten näyttämään, miten tämä lähtee menemään. Ja tämän tyyppisiä tilanteita meidän pitää pyrkiä ehkäisemään ennalta. Että meidän pitää antaa sellaista tietoa, että meillä on sitten helpompi sanoa, että nyt tämä menee tähän kieltäytymisperusteiden piikkiin.